Liian täällä, ai ette. Serpentiinokset on kaiveltu esille ja nyt on kyllä sää kusettanut, että siellä on aikamoinen keli, aikamoinen keli. Tämmönen kun olisi vielä ihan happuaattona, niin kyllä olisi. Ai vot. Voi kerran ainakasta vappua kaiken. Urakka alkaa olla pikkuhiljaa taputeltu ja vappu korkattaan munkkia. Siellä on helekkari hyviä munkkia Saariston puodissa. Tutjunniemessä Liperissä. Puoti aukesi just. Käykkehän maistamassa. On hyviä. Kyllä. En jos mä hän sit tuolle.